Tulkaa taistelu Suomen itsenäisyydestä rohkeasti Suomen kaduille. Vierailkaa verkkosivuillamme patriotti.com ja täyttäkää yhteydenotto lomake. Olkaa osa valkoisen Suomen taistelua vihollisia vastaan. Mikä se vihollinen on? Hei, menkää töihin! Suomen vastarintaliike organisoi radikaalia taistelua kaikkia suomalaisuuden vihollisia vastaan. Suomalaisuuden viholliset ovat monikulttuurisuuden kannattajia, marksisteja, kapitalisteja, sionisteja. Suomen vastarintaliike taistelee yhtenäisen ja vahvan Suomen puolesta. Miksi te sitten haluatte tapella niitä toisia suomalaisia vastaan?